Perjantai-iltaa kaikille höpönassukoille. Joo. Minäpäs ajattelin näin perjantain iltapalaksi tehdä tällaisia Galen herkkulihiksiä. Siinä on lämmin savun pekonia, porsaan grillifilettä, lihiksiä, juustoa, nakkeja ja 3 sipaletta tuoreita jalluja. Eiköhän se tästä ala ruveta valmistumaan. Siitäpäs vain sitten vielä nakit tuohon päälle, sikäli mikäli nämä mahtuvat. Pikkusen lämpöisiä. Voi sormiparkani. Kyllähän ne siihen mahtuvat, kun pistetään mahtumaan. Kas noin. Vaikuttaa kyllä ihan kohtuullisen herkullisille. Sitten kessuppia. Ja sinappia. No. Tolla lailla. Kopaat kiinni. Mitäs mieltä olette? Maistuisiko? Mulle maistuu kyllä varmasti ainakin. Kuusi kautta 5. Eiköhän näillä tarkene tämän perjantai-illan. Jees. Näin erittäin herkullisiin kuviin ja tunnelmiin. Heipä hei.